valmistautuu 78 Inha, 79 Vertti, 81 Tero. Voi itku, siinä kyllä sydällä jotain kohtaa, eli kuulemma ja Pinadalta. Lähtövuorossa 77 Maija ja Johanna, valmistautuu 78 Inha, 79 Vertti, 81 Tero. Näiden koppa on vähän sellainen. Käpit! Jes! Superhieno! Wow! Tähän! Putkeen! Sieltä se vaan livahti, Maija, kyllä jo niin nopeudesta tällä puolella. Tuli aika koko! Kiipee! Putkeen! Tule! Yes! Näin! Putkeen! Maija! Eteen! Ja tämä oli tosissaan tämän koiran